Tämä on Pintaa syvemmälle podcast. Mä olen Toni Grönlund ja tässä ohjelmassa haastattelen ihmistä, jonka elämän tarina on tehnyt minun vaikutuksen. Miten hän on päätynyt sinne, missä hän on nyt? Tervetuloa mukaan. Nyt mennään Pintaa syvemmälle. Tervetuloa Pintaa syömälle podcastin pariin. Heti kärkeen pienet shoutoutit niin sanotusti, kuten ne tuolla kylillä puhuu. Seimaisin Alex Porkka. Alex sai mun läppärin toimimaan. Nyt pystyy omalla läppärillä itse tekemään näitä äänityksiä. Ja nyt tota seinää. Tämä on ensimmäinen kerta, kun meikälä hoitaa itse tekniikan alusta loppuun, joten jos tämä jostain syystä katoaa matkan varrella bittiavaruuteen eikä tätä koskaan esimerkiksi Spotifyssa julkaista, niin sitten Toni voi katsoa itseään peiliin. Ja on muuten aina mahtava puhua itsestään kolmannessa persoonassa. Tällä hetkellä audition näyttää, että ääni menee talteen. Toivotaan, että se menee koko tämän hienon setin ajan tonne talteen niin kuin sen kuuluukin, koska nyt on minua on vähän tässä jännittänyt tämä jakso ja vieraan kanssa käytiin tuossa viime viikolla pienimuotoisessa podcast-palaverissakin. ja itse hänelle ehdotin, että voitaisko käydä sumpilla, että niin tutustun sinuun kahvien kautta vähän paremmin. Ja jossain kohtaa tätä jaksoa tämä tulee selville, että miksi minua vähän jänskätti. Mulla on ilo ja kunnia saada studioon vieraaksi him yhtyeen entinen kosketin soittaja ja nykyisin erittäin tärkeää nuorisotyötä tekevä perheen isä, joka on myös äärimmäisen kova penkkiurheilija. Juska Salminen, lämpimästi tervetuloa pintaa syvemmälle podcastiin. <coughs> Juska sanoo kiitos. Mä, <coughs> mä en itsekään toi kolmas persoona sitten sitä puhuminen on ollut aina, aina, mielenkiintoinen juttu. Tuli pakko heittää, mä oikein mietin, että mitä mä sanoisin tuossa alkujuonnon aikana, mutta et ole kuule ainoa, joka jännittää, että ei tästä koskaan pääse pois. Et hetken no. aikaa tuossa miettiä. Hapen saanti on aina vaikeampaa ja sitä alkaa pikkasen pyöryttää. Niin katsotaan nyt tämä ensimmäinen viisi minuuttia niin kuin keikoillakin, niin ehkä sitten lähtee rullaamaan. <coughs> Vieläks muuten käyt keikoilla? soittamassa vai keikoilla? No so soittamassa, joo. Nyt me olin taas epätarkka omissa lauseissa. Ei, ei siinä siis sellainen kaksi bändiä. Reine nyt nostetaan vaikka tähän etukärkeen, vaikka on pitemmän aikaa soittanut kakkospesässä, joka on pesis pelaajista muodostettu bändibus tällaisesta kovasta fanista, niin kuin mainitsit Aa, ja sitten tää Reine on mun nytte, meillä on Concrete Media tuotantoyhtiö jossa toinen osakas on Markku Nykänen ja Markku pyysi mua soittamaan featuring ja kun mä oon kuitenkin niin kuin se ex-kosketin soittaja 20 vuoden takaa niin toi fiittaaminen on vähän sellaista että et, et, et onko se nyt tarpeellista niin sitten se pyysi tähän bändiin liittymään Olemme tehneet musiikkia, ja julkaisseet kaksi biisiä tuolla YouTuben maailmassakin löytyy ja Spotifysta, mutta tota, ei vielä olla keikkakunnossa. Että laulaja asuu Helsingissä, tällainen kroatia, kroatialaistaustainen Sanja Oodi, niin, niin tota, nyt jos menisi keikalle, niin aika karsee keikka olisi tiedossa. No älä nyt etukäteen tollasia puhu. No, no, pitää, no, sehän, pitää, aina kehua. ei eh, voi kehua, kun saataisiin edes biisejä soitettua alusta loppuun. Nyt mun täytyy sanoa, että nyt kun me olen tässä taustatutkimus tehnyt tätä podia varten, niin mä olen jonkun verran sinusta kaivellut tietoa ja vähän katsellut, että minkälainen heppusi olet tähän Re Reine, muistin nimenomaan, että mm. Reine. Reine-bändi, törmäsin tuolla netissä ja mä kävin kuuntelemaan sitä että olisiko se ollut tuoreen sinkku. Mm. Niin, tota, se oli mulle sellaista vähän niin kuin erilaista musiikkia. Mm. Ja... En, tota, en, lopettanut kuuntelua kesken. <laughs> Eikö se ole positiivista? <laughs> Todella kierretty. <laughs> Todella, en, nyt on niin kierretty, ei kehu, että otetaan vastaan. Ei, mutta ihan oikeasti. Tota... <laughs> en lopettanut kesken ja erilaista, niin tota, mutta joo, joo, Se, se on kootti yhdistöä tehty. Että ehkä sanoisinko, että aika tarkoituksellisestikin palattu tonne palattu tuonne niihin, niihin aikoihin, kun oltiin itse oli siellä ennen 2000-lukua. Sitten tuolla Markulla säveltäjällä pääosin, mitä on niin vahva, vahvaa koittitaustaa. Niin. Mä kattelin sitten musavideon, niin itse menin omissa muistelmissani sinne reilun 20 vuoden taakse. Ja kun menään sinut kiippareiden takana, niin minä matkustin sen aikamatkan sinne Joo. vuosituhannen vaihteeseen. Joo, kyllä se, tämä erityisesti tämä jälkimmäinen, niin aika, aika, no onhan siinä taidettakin mukana, mutta tuota, mm. se oli, oli ihan makea tehdä. Xamkin isoa vihreätä seinää vasten sai kikkailla nyt sitten kunnon kun tota, taustaa sinne ja kaikkea mahdollista. Että siellä seikkailtiin nyt sitten green screenillä. Mutta ne lupaan kuunnella jatkossakin ja en varmaan lopeta kesken kuuntelua jatkossakaan. Hei, nykyään mitä tuolla nuorten kanssa on mennyt, niin ne kuuntelee maksimissaan suurin osa siihen kertsiin ja vaihtuu kappaleet. Mm. Mennään nyt sitten näillä. Ei se, ei se nyt ihan listahitti tarkoitus ollut mennäkään tuossa noin, mutta meillä on aikaa, ja Markku tekee biisejä nukkuessakin, niin tämä nyt on vähän, kaiken muun kiireen alla tämä, tämä setti on vähän nyt paikallaan. Mutta niin kuin sanoin tuossa alussa, en, en mollaa meitä, mutta yhtään treeni meille jo taustalla, vaikka vuoden ollaan oltu kasassa. Okei. Et silleen no. vähän vaikea lähteä keikalle. Mielenkiintoinen yksityiskohta. Mm. Ja tota, niin kuin sanoin tuossa introssa, niin Saat tärkeää nuorisotyötä tekevä perheen isä, niin me haluan nyt onnitella tuoreesta isyydestä ja onnea myös vaimolle kotiin. Kiitos, kiitos. Vaimo varmasti te jotenkin jossain vaiheessa kuuntelee, niin tota, terveiset kanssa nyt tällä hetkellä. Itse asiassa veturista tuli kuva, kun menee ensimmäistä kertaa meidän poikaan kauppakeskuksessa. Joo, esikoispoika. Kyllä. Aivan loistavaa. Ja oliko se niin, että hän on marraskuussa syntynyt? 22. Joo. Eli sellainen taustatieto, että tätä äänitetään siis maaliskuussa 23 ja viime syksynä teille syntyi esikoinen. Puhutaan siitäkin hieman tuonne Mut mikä sulla on nyt niin kun yleinen fiilis tällä hetkellä? Mikä sulla on tällä hetkellä fiilis? Me yritän aina tämän saman kysymyksen kysyä kaikilta. Osa häkeltyy ja osa alkaa kertoa. No sama kysymys just äsken kysyttiin, kun tulin tähän näin, niin siis tosi hyvä, et kun ei oltu vähän aikaa nähty, tuossa Jesse oli toimari, niin tota, siitä on nyt aika hyvä heittää sitten, että on, on tullut tota perheen lisäystä, mikä oli tosi toivottu, mihin voidaan palata sitten jälkikäteen. Ja, ja tota, nyt on sitten toi toimenkuva töissä muuttu sellaiseen, mikä, mikä tota, menee sitten paremmin tähän perhearkeen, joka on tärkeä ja on, on sellaista, mitä se on, niin lastensuojelussa tein ohjaajan hommia 12 tuntia ne päivät on lähtökohtaisesti, niin nyt tuli tuollaista arkityötä, arkipäivätyötä, niin se on, on, tosi virkeä. Ja tuossa näytin sulle pientä klippiä, mitä olin tehnyt sunnuntailta, tuohon minuuttiin tiivistetty päivä, niin siihen kuuluu tuota kokkaamista, salibändiä, äh, vauvan kanssa leikkimistä, kummisadan luona ja hänen puolisonsa luona käymistä ja näin eteenpäin, niin se oli aika unelmapäivää. Tosi paljon tehnyt töitä, vähän liikaakin edelleen. Mutta tota, hyvää kuuluu. Ja yleensä silloin, kun tämän sanoo ääneen, niin sitten tulee kierrepallo niin, elämältä. Niin. Mutta siis pakko nyt on vaan hymyillä, kun on ehkä ansainnut sen. Hymyillä vaan. Mie, mie tota, mie, mie en kerro paljon me täytin viime syksynä, mutta mulle tuli pyöreitä. täyteen. No niin. ja tota, mie jotenkin tajusin itse sen, että kun. Ihan oikeasti. Meillä on vain yksi elämä. Mm. Ja nyt onneksi onneks tuo kevät tuo tulee kohisten. Ja, nyt tota, eihän meillä on vissiin kolme puoli kuukautta enää juhannuksen aikaa, kun niin. tätä äänitetään. Niin se, että tuo auringon vaikutus, mikä se on nyt itselleenkin, niin nyt kun on tuosta syvästä mustasta kaamoksesta pikkuhiljaa tuossa selviytymässä, niin tota, kyllähän tämä vähän helpottaa kaikkea. Niin, se on. No mulle tuli neljä viistäöteen ja vaimo oli saman vuonna 40 ja sitten syntyi toi poika ja me oltiin kymmenen vuotta oltu yhdessä, niin siinä on aika monen sellainen kaikki samaa vuoteen, vuoteen tapahtuma, niin numerot merkkaa jotain, mutta siis ei ne kaikkea merkkaa, että et tietyllä tavalla on yksi elämä vai onko, niin. kukaan sitä absoluuttista totuutta ei tiedä, mutta kyllä mä, niin mä, just vähän aikaa sitten sanoin, että et niin ei missään nimessä haluaisi olla parikymppiin eikä kolmekymppiin Aa, vaan olla just nyt se, mikä on. Että tietyllä tavalla se kipukaari on ollut, mitä on, mutta et siis tämä pää ja sijoituisi niin teiniin. Tai kyllä se ehkä silloin olisi kiva, jos tietäisi kaikki teininä sen, mitä tietää nyt, niin olisi sellainen poikkeuksellinen elokuvallinen episodi siinä, että saat sen ero siellä, niin. <laughs> niin kuin kaikissa leffoissa, kun ne palaa teinikroppaan. Mutta, tota... <laughs> mutta siis lähtökohtaisesti haluan vain sanoa, että tämä oikeasti on kiva hetki olla keski-ikäisenä, jolle lastensuojelussa nuoret sanoivat, että sun, näkyy enemmän kaljuu tänään ja sulla on enemmän hilsettä tänään päässä, niin so what? <laughs> Vedän Dresmanin takki päälle ja kävelen hitaammin kotiin. Joo, <laughs> <laughs> hyvin sanottu. Meillähän ei ole sunkaan ihan hirveästi, jos nyt rehellisi olla, niin meillä ei ihan hirveästi ole ikäeroa. Eli mm. me on sinun nyt sen, onko me viisi vuotta nuori? No joo, jos sä nyt haluat tunnustaa sen, kun sä jotenkin kiersit senkin. Kiersin sen äsken tossa, joo. En siis täyttänyt 30, vaan tuli 40 täyteen. Ja se, mitä sanoit äsken, että sulla on taas enemmän, sanoit että sulla on enemmän kaljuu kuulee joltain. Vai? Joo, joo, joo. Siis on. Kato, mulla siinäkin ollaan samassa veneessä, että mulle sanottiin tuossa, aika läheinen ihminen mulle sanoi jo vuosi sitten, että hei, sult lähtee tuolta päältä. Niin mä olin silleen, että no, nehän on vahjuuksia. No siis se on niin ja näin, että mitä läheisempi ihminen sen sanoo, niin sitä enemmän se ärsyttää. Että tavalla, mikä tämä miesnuttura mulla onkin, niin se ei, siis ei, se enää nutturasta meissä se on vaan joku, joku, sellainen hapsu. Niin mä aion pitää vielä sen siihen asti, koska sitten kun se leikataan, niin sitten ei ole enää paluuta. Että tietyllä tavalla mä en tule kasattamaan enää sitä, mutta se on sitten mun niin viimeinen olien korsi tai hiuskorsi, joka roikkuu tuossa mun menneisyydessä, että vetää mua sinne nuoruuteen päin. Että sitten kun se katkee, niin... Tosin mä otin nämä korviksetkin vähän aikaa sitten tota, nuoren toiveesta, niin ehkä joku, joku riippuu tuolla. Sitten silloin, kun oli hupparit puolparta ja tämä ponnari vielä ehkä vähän enemmän tukkaa, niin silloin oli, oli se prototyyppi nuoriso-ohjaajasta. Oli vielä leveät lahkeet, mutta nyt, nämä, nyt on vähän tällainen. Mä en käy H&M, enkä en käy Dresmanilla, vaan Carlingissa. Sieltä löytyy sellainen niin basic, basic jätkän kuteet. Hei, mikään sittarissa. No, mut... My way No, mut sulla ja on halpaa. toi... Ei mainosteta, mutta sulla on tuollainen nimipaita tuossa noin, että se on kuitenkin... Niin yhden jääkijakkoiden perusteella. No nyt sä mainostit liikaa. No, niin, Ville, no, Bille, siis... Bille Veltonen. Niin, niin. Kimmo Kuhta. Mitä näet nyt on? Ei saa tota, Joo, tää, tää on lahjapaita. Äh, Terveisiä kotiin. No niin. En olisi... Enhän me itä raskit tällä sijosta. Ai jaa, ai jaa. Mut, nyt minä sain hmm. yhden ajatuksen, mitä mulle ei ole edes täällä mun omissa muistiinpanoissa. Mun on pakko ottaa tämä asia esille. Minä en edes kertonut tätä sulle silloin, kun me käytiin kahvilla. Me hmm. halusin vaan, että kun sä näet minut, niin tuleeko sulle sellaista, että voi vittu toi. Mutta älä, älä, älä nyt liikaa, älä mieti itse nyt liikaa, vaan kuuntele tämä story. Tammikuussa KKHPK-peli meni muistaakseni jatkoille jonka HPK voitti jatkoajalla. Okei. Okay. Ja minä huomasin toisen erän kohilla, että, että Juska istuu yksi rivi välissä siinä mun alapuolella. Mm. Mä olin siis mun tyttäreni kanssa katsomassa sitä peliä, joka on HPK-fani. Ja mun tytär oli pukeutunut hpk huppari ja pipo. No niin. Ja jatkoilla, ja sitten sellainen ihan pieni anekdootti vielä, että mun yksi tuttu vaan HPKs lätkää. Joo, joo. Ja siinä oli niin kuin muutama syy, että miksi mennään katsomaan sen. Ja se hpk ratkaisumaali kun tuli, niin me aloin taputtamaan sille ihan tuota, miskä se sanotaan, kun alkaa niin kuin jotain tekemään sille, spontaanisti. spontaanista. Minä aloin, aloin taputtamaan ihan spontaanisti ja huusin jostain syystä, että hyvä HPK! Juska Salminen nousee omat paikaltaan ylös mulkasee minuun sekunnin verran hyvin vihaisesti ja kävelee sinne ylös juoksuradalle. Ja mulla kävi vielä mielessäni kokassa erässä, että mun pitää käydä nykäiseen sinun hihasta, että moi, mä oon se Toni, kenen kanssa oot pistänyt viestiä, että tuutko mun podcastiin vieraaksi. Okei, okay, no, no siis, no, ei, joo, en, en olisi osannut yhdistää, mutta on ihan sama kuin oltiin silloin tapparan ensimmäisessä pelissä itse asiassa vaimon kanssa. Hän ei nyt käy noissa peleissä, mutta mentiin katsomaan, kun KK voitti sen, niin mä tiedostan sen, että kuinka ärsyttävää on olla siellä, että KK huivit päällä ja huutaa, kun KK kun jatkoajalla tekee sen mm. maalin. Mutta eihän toi siis vaan itse se, mä niin, noin menee niin ihon alle noin. se e menee tiloihin. Ei, no joo, ja siis sitä lähtee kyllä se niin loppuun asti aina ne jokaisen pelin katsoa, vaikka mikä tulos on. Ellei nyt ole niitä juontohommia sen jälkeen, että sit mm. sieltä niin lähtee napakasti pois jälkipeleihin siis. Mutta tota, en kyllä olisi muistanut, että vaikka mulkasin, niin ei, Joo. ei, sanoa, että jos olet istunut siellä penkkirivin ylempään, että kuinka paljon näkyy kaljuu. Mutta tota, tota <laughs> <laughs> mut varsinkaan, jos sulla olisi ollut se tyttö, niin kyllä mä nyt sen verran kohtelija sanon, Joo. että olisin vasta sitten tullut vähän ajan päästä huutelemaan. <laughs> Joo, kyllä, ymmärrän. <laughs> no. Ja sitten silloin, kun viime viikon käytiin sillä kahvilla, niin tota, Mä en suurin piirtein ensimmäiseen asiaan sano, että mä tiedän, että juskaan, että sä oot kova penkkiurheilija, erittäin kova KK ja Koplan fani, että joo, me on ifk miehiin, niin siihen totesit, että okei, okay, tää oli tässä mui. No niinpä, niinpä. Sama juttu tuli nyt mieleen, että mä lähden saman tien menee, että sulla nyt alkaa laittaa kerho, mutta onneksi se kerho nyt tippuu. Tosin mä toivon, että JP, hyvä ystäväni, yökkö meidän töistä, niin hän on kerhofani, musta tuntuu, siis henkejä vereen kerhon villasukat, kaikki mahdolliset, mitä siellä onkin mm. tota, vähän niin kuin isoveli mulle, niin <coughs> on oma isoveli, mutta hän on tällainen niin kuin työn kautta tullut isoveli, niin harmittaa, että kerho tippui just, koska me pelataan liika sun muuta yhdessä ja viestitellään. Niin. Mm. Mutta joo, Kyllä. Mut joo aika, aika moni joukkue läksi tuossa kesälomille, ja sitten KK varmisti sen kymmenennen sijaan, ja nyt aloittaa itse asiassa tänään äänityspäivänä. Tänään on, miksi me koko aika hakkaan tuot mikkiständi. Aloittaa tänään siis niin kutsutut sääliplayerit kärppiä vastaan. Ja huomenna Näin. on sitten se kotimatsi. Joo. Ja IFKllehan kävi sitten sille lahjaa, että pääsi suoraan niin puoliväliäriin. Näin. Pintaa syvemmälle. Reilu vartti tässä lämmitelty, niin... Mennään pikkuhiljaa itse aiheeseen. Sinä ihan tästä Kouvolasta kotosi. Joo, kyllä. Ja sit Jossain välissä kävit siellä stadissa vähän aikaa, mutta ihan Koulun poikia. Joo, kyllä. Kankaron poikia. Kankaron poikia. Itsehän asun tällä hetkellä siellä. Meillä on, on aika paljon samoja, sille, samoja juttuja meidän elämässä, että on niin lätkät ja kankarost, mm. mutta minä kankarost ole kankarosta kotoisin itse, mutta tällä hetkellä asun siellä kaupungin osassa. Niin, se on. Siis jos menee tuohon viienkin plus-minus viisi, niin on aika samat asiat mm. käynyt tosi viisi vuotta nuoremmat, niin ollaan tuossa huomattu, että siinä on vaikuttaa esimerkiksi jotkut TV-sarjat ja tietyllä tavalla ne tyylit, niin ne on, ei ole ihan samoja juttuja, mitä muistella. Hmm. Et, et se viisi vuotta sinne, niin on nuoremmat, niin siellä ei ehkä ihan, ihan samaa oikeastaan ole. Että jotkut, mä eilen katsottiin tuossa niin oli, mun aikaa oli, ei TV-sarjat, mutta T-paidat, etelä lomma siellä oli huukopossi, ne on ja muuta. Ja kun me juteltiin, niin sitten viiden vuoden jälkeen siellä oli ollut jotain hapsupaitoja, teepaitoja. Mut, mutta kuitenkin, jos me puhutaan tuollaisesta kymmenen vuoden erosta, tai viiden vuoden erosta, niin kyllä me niinku sama juttu ollaan läpikäyty. Pihaleikit, Juu. sun muut, mitä on. ne. Ja... Leppäkeihät on lennellyt ja ollaan leikitty sepporätyyn. Ja... No joo, ja toi siis tuollaiset, no. Jotenkin tuntuu, että niitä pihaleikkejä oli silloin enempää. Joskin en halua lähteä tuohon nostalgian nälkäiseen. Ei kaikki ollut silloin paremmin, mitä me hyvin nopeasti aletaan miettimään. Siinä oli Lamatsun muut, mitä ei tarvinnut kahden opettajan pojan oikeastaan kyllä miettiä. Mutta tota, joo. Sitä, mitä pitemmälle menee, niin sitä kultaisemmaksi se nuoruus muuttuu. Et tavalla, mä en ole ikinä sanonut, että ne, kun ne nykynuoret on sellaisia, että ainahan niitä on. Ollut. Et mm. Siinä vaiheessa, kun nuoruus käsite tuli tietyllä tavalla ilmi, maalta mentiin kaupunkeihin ja alkoi tulee vapaa-aikaa nuorille, niin sit, silloinkin oli nuorisojengejä. Niin. Tota, mennään kohta vielä vähän lähemmin tuohon nuor nuorten hommaan, koska se työskentelee nuorten väylällä ja on tosi paljon nuorten kanssa tekemisissä. mitä mitä kouluisia olet käynyt tuon peruskoulun lisäksi? No sitten meni aika luontavasti tuonne lukioon. Se oli vaan, siis en mä edes miettinyt mitään muuta. Lukio mm. oli tosi helppoa aikaa, se oli sellainen, no, se oli easy. Se oli, tykkäsin tosi paljon ja sen jälkeen lähdin, tai pääsin restonomiopintoihin Espoo Espooseen. Siellä olisi ollut sitten hotelli- ja kongressialan esimiestutkinto, joka kuulostaa tosi omituiselta, mutta siis se nyt oli vähän niin kuin toi silloinen tyttöystävä pääsi opiskelemaan biologiaa yliopistoon, niin siinä oli joku Donna Koos, oli ollut baarimikko, niin tietyllä tavalla se varmaan oli joku hyppäys sinne restonomialalle. No sitten tuli noin bändikuvio, sen jälkeen koulunkäytin avustaja päättötyöhön asti. Ää, <laughs> se oli tossa, sitten ei varmaan missään hirveän menoa, tuli nyt mieleen. Ja sit medianomi 2008 -2013. sitten medianomi 2008-2013, sitten sitä yhteisöpedagogi 2000. 2015-2017 nyt on sitten yhteisöpedagogi alko alkoi 2019, mutta on tapahtunut niin paljon siinä välillä, että oli pakko joka kertaa pistää, nostaa kaasuhana ihan kokonaan pois ja iske käsijarruja kaikki kiinni. Että nyt on pakko aloitella syksyllä ja mielellään aloittelenkin, että saa sen loppuun. puolet tehty kuitenkin. Eli kouluja on kyllä käyty. Olen käynyt ja tykkään opiskella. Että se on se, että aina kun olen väsynyt ollut, niin vaimokin on muistuttanut mutta että sä opiskella. Mm. Niin loppupeleissä sitten, kun alkaa se loogisesti aukea. Anteeksi. Ei mitään. Kaikki muut on hiljaisella, mutta leffassakin on käynyt se, että toi puskee, kun jää hälytys päälle, niin se puskee kaiken läpi. Niin on just se, että pitäkää, pitäkää kännykät kiinni jossain kuvauksissa. Viimeksi kuvauksissa niin alkoi kuulla. Mä olin silleen, että ei hitto, että mä haastattelin just kans ystävät. Olko siinä itse asiassa. Niin sit se alkoi kuulua toi omani niin oli. Että... Niin kuin nytkin tämä keskeytyi. Niin tykkään opiskella ja sit vaan alkaa lukemaan. Ja esseitä kun tekee, niin sehän on lähinnä tiedon ja niiden laittamista yhteen. Ja tietyllä tavalla se, mitä on opiskellut aikaisemmin, niin niiden muistilokeroiden aktivoimista. Mutta jos loppupeleissä miettii, että mulla on sellainen seitsemän vuoden korkeakoulututkinnot, niin kyllä siellä niitä opintoja on. Et kyllä se niinku yhteiskunta mahdollistaa todella paljon Suomessa urakehittymistä ja se koulumaailma on kyllä, mä, on, siellä on kivaa. Ja se on, se on, mulle se reitti. Suomihan on siitä hieno maa, että täällä tuo opiskelu on se on niin korkea laatusta ja se on tehty suht helpoksi, on tukiaisia, apurahoja, kaikki voi hakea. Mm. Eli nyt ei varmaan tarvii Suomesta mennä hirveän paljon pitkälle, kun se opiskelu ei enää ole niin helppoa kuin mm. meillä. Mm. Ja sitten tota, mikä hän oli kuule? 69 Icein Jyrki sanoi, eli eikö hän on laulajasmies siinä? Yeah. Joo. Jyrki sanoi jossain haastiksessa, että hän käy huvikseen noita kaikenlaisia kursseja, koska ne on ilmaisia. Joo. Yeah. Se on, mutta siis sehän on jo, eikö se ole just biologi yliopisto, jotain kuitenkin sinne. Niin. Mm. Ja eikä toi, toi, toi pelaaminen on vähän sellainen, että toki mä, mä on ihan niinku, ylpeyden ja leuhkimisen raja on niinku sellainen, mistä hypätään jo selkeästi, siinä on virhe, koska sitten se muuta ei kukaan ei tykkää leuhkimisesta. Ylpeä on aika vaikea olla, että tietyt saavutukset, mitä on, on toki silleen, mutta kyllä niinku on, ylpeä on siitä, että mä pääsin sieltä kuopasta pois, mihin joutuu sen bändin jälkeen, ja sitten taas on ihan ylpeä, että on tietyllä tavalla löytynyt se urapolku siinä, että se medianomikoulu kuitenkin, että se valmistui työttömäksi, niin sen pystyy yhdistämään yhteisöpedagogikouluun. Ja tietyllä tavalla se reitti, että mä oon nyt käynyt sitten Kyamkin, Mamkin, joka yhteisö, XAMK, yh, siitä tuli se Xamk, niin se on, niin kun, se on mennyt osaksi mun elämää se opiskelupolku. Ja ne on niin pelimerkit yhdistänyt sitä mun työtä. Ja eihän elämä tietenkään ole pelkkää työtä, mutta työ on iso osa sun elämää. Ja sä, person, per, no nyt mä käytän sanaa. Personofoidut. Siinä <laughs> on <laughs> silistys Ei, mutta siis en, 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 su, su, sä kasvat siihen ja niin kun puhuit tuossa nuorisotyöstä, niin kyllähän se niin tekee susta jonkunlaisen. Mm. Ja yksi tyyppi aikoinaan sanoi, että harvasta työstä ja tykkää, niin kyllä mä oon aina tykännyt siitä työstä, mitä mä teen. Että ei, ei ole ollut kyllä sellaista hetkeä, kun en olisi tykännyt. Tai siis itse asiassa, okei. Okay, Tykkääminen on eri asia, mutta se ohjaajan työ, mikä tuossa oli, niin se oli tosi raskasta tuossa nuorten väylällä. Se on, että mä, niin kun mun mielestä jokaisen nuorisotyön tekijän pitäisi kokeilla lastensuojelua, niin tietää, että mitä ne on sitten se, niin että et sitä se on 12 tuntisia päiviä. Mutta kyse ei ole tykkäämisestä silloin, että yhdessä vaiheessa on vaan, että onko musta tähän, että sitä joutuu. Mm, joo. No tosiaan, niin kuin mainitsin, niin työskentelet nuorten väylällä, teet erittäin tärkeää nuorisotyötä, niin voiko nuoret sun mielestä tänä päivänä hyvin? Se ei käsitkin tolleen pääsemään, että ne huonosti. <laughs> no... Voimme kysyä sen niinkin. Älä, Tämä, älä kysy, huon... älä kysy, kysy. mä menen tähän näin. pitää tässä vaiheessa vielä laittaa, että sä oot kyllä erittäin hyvin tehnyt tämän taustatyön, että sä jopa pyysit kahville sitä ennen, että... Mutta joo, siis kun mä pyrin edelleenkin siihen, että mihin se vertaa, että nuoret ei voi voida hirveän hyvin, jos yhteiskunta tai se hektisyys altistaa ne siihen, että niin kuin tiettyihin toimintamalleihin. Että on hirveä, puhuin tuosta biisijutuista, niin nuoret, nuoret kuuntelee kertsiasti biisin kun ne hyppää siitä eteenpäin. Et niin kuin se, että mitä ollaan mietitty, että me ollaan aikoinaan leikitty ulkona, tehty enemmän sitä ja tätä, niin jos meillä olisi ollut nämä samat jutut, niin ihan samalla tavalla me oltaisiin jouduttu tähän niin kuin nykyajan hektisyyteen, mikä vaatii tosi paljon. En, mulla ei ole nuorisoparometritutkimuksia viimeisimpiä, enkä tiedä sille, että voiko hyvin vai huonosti kokonaisvaltaisesti, mutta nyt missä työssä on, niin nuoret voi siellä huonosti, tietysti, kun siellä on lähtökohta, voi olla sukupolvienkin kuilui, mutta me pyritään tehdä silleen, että ne saa hetken sitä hyvää oloa. Nuorisopalveluissa näkee tietyn otannan, mutta eh. Tuo on vähän vaikea kysymys tietyllä tavalla, että voidaanko me aikuisina hyvin vai huonosti, niin Mä vaan haluan muistuttaa, että nuorilta vaaditaan tosi paljon tässä yhteiskunnassa ja toi kännykkä on portti äärimmäiseen pahuuteen vaikkakin se antaa paljon myös hyvää. Et nuorilla on, ne voi nähdä ihan mitä tahansa matskuu sieltä, ja odotukset on vääränlaiset, koska ihan kuka tahansa voi käytännössä nousta yön yli katselukerroilla julkisuuteen, mutta se on niin pieni prosentti, että sitten odotetaan, että se julkisuus on se, että mitä kautta voidaan saada sitä Mutta sitten taas peruspikkupertit ja jaanat, jotka tulee vastaan, niin varmasti voi hyvin, jos niillä on niinku ympäristö ok. Mm. Et se on niin monen asian summa, että mä en lähtisi mun niin nilkkaa, jos mä sanon nyt, että nuoret voi hyvin tai huonosti. Et se on ajankuvaan siis sidottu asia ja enemmänkin käännän sen tästä näin, että miettikää sitä, että mitä tämä ajankuva ja yhteiskunta vaatii nuorilta ja reagoidaan, si reagoidaan sitten siihen. Tuo on hienosti otettu esille tuo puhelinhomma, koska itsekin on nyt olosuhteiden pakosta joutunut jonkun verran lähipiirin kautta seuraamaan ja sitten tuttavien kautta puhelin, puhelin käyttäytymistä ja sitä, mihin se ihan oikeasti voi johtaa. Siis sehän saattaa johtaa siihen, että minä en sitten tiedä, onko tämä hyvä vai huono homma, mutta se, että kun otetaan jo, emme mitään ikää tähän ala sanomaan, mutta silleen, että hyvin nuorilta ihmisiltä otetaan jo puhelimia pois, koska se tuottaa niin paljon pahaa. Olkoon se huonot yöunet, olkoon se yölliset kauhukohtaukset, olkoon se se materiaali, mitä siellä näkyy tai kuuluu. Se vaikuttaa tosi moneen. Mm. Se saattaa vaikuttaa jopa koulun koulunkäyntiikin, mikä ei, ei ole sinänsä mikään yllätys. No, tässä on se tilanne just, että kun voi sanoa, että älä nyt katso sitä kännykkää, mutta jos sulla on vaikka nuori porukka siinä ja yksi siihen jotain hardcore pornoa tai jonkun mestausvideon, niin jos sä saatut näkemään sen siinä, että sä, sä oot niin kuin siinä ryhmässä, jotka haluaisi katsoa, mutta sä katsoit, että kattokaa tätä näin. Ja jos joltain vedetään siitä pää irti, niin mä olisi niin kuin viikkoa pystynyt ajattelemaan, mitä vähintään käy viikkoa lapseen. Silloin tämä nyt vähän niin kuin, jos kääntää kevyemmäksi. Mä oon sanonut aikaisemminkin, että silloin oli lottovoitto löytää pornolehti ojasta. Tietyllä tavalla nyt, kun sen kääntää toisinpäin, niin siellä on kaikki mahdolliset kategoriat, mitkä tulee sulle yksi nuori Pornhubin reppu missä luki jokainen mahdollinen pienellä ne, mitä kategorioita siellä on, yläasteellainen. niin ei halua moraalisarnaa tehdä sitä, mutta tuo vaan edelleen esiin sitä, että mitä tämä mahdollistaa nuorille sen pahoinvoinnin silmille tuleminen sen kautta on ihan erilaista. Ja siis patakattilaa soimaa kännykän käytös. Mulla on se koko ajan kädessä tällä hetkellä, varsinkin kun on näitä firmajuttuja ja muuta, kuin innostuu siihen. Mutta nyt kasvatuksellisessa mielessä, niin kyllä uskoisin, että on aika tarkkaa, että mikä toi on toi, sitten tulevaisuudessa se oman pojan kännykän kautta tai käyttö tai 3D-virtuaalimatrix, mm. mikä ikinä mm. se tulee olemaan. Mutta joo, on, on. Kyllä se puhelin on aika outo venpäin. Sen takia minä osittain kysyin sinulta, että voiko nuoret mielestäsi hyvin tänä päivänä, kun tästä on montakaa päivää aikaa, kun puhelimeen paukahti Vilma-viesti. Ja siinä varotettiin. itse asiassa taidettiin puhua tästä silloin kahvillakin, kun käytiin. En ole ihan varma, mutta siis nuoret Kouvolan asemalla tänä päivänä versus meidän nuoruus, ja nyt katson sinua, niin kun ongelmathan on samat kuin silloinkin. Mik, mikä on muuttunut? Se on, se on niin kuin jännä juttu, että ennen vanhaa niistä ei varoteltu, tänä päivänä niistä varotellaan. Mm. Ja sitten siellä otetaan just esille nämä, että kun siellä on aikuisia, joilla saattaa olla mielenterveysongelmia, siellä on ihmisiä, joilla saattaa olla päihteitä mukana, niitä tarjotaan nuorille. Ja sitten pyydettiin puuttumaan siihen asiaan ennen edes en edes enää muista millä lailla pyydettiin puuttumaan, mutta vartiointi on lisätty, siellä on nuorisotyöntekijöitä siellä Assalla. Ja... Mut, joo, en tiedä, onko se ihan ongelman tasolla. onko se niinku varsinainen ongelma, en ole käynyt siellä, en tiedä mitä siellä Assalla tänä päivän puuhaillaan, mutta minä itse vaan nyt näen sen asian niin, että silloin kun me oltiin nuoria, niin se tilanne oli ikään kuin sama. Mm. Mutta tänä päivänä tuntuu, että siihen vaan puututaan herkemmin. Niin. No se pitää katsoa silleen, että se unohtaa, että toki, että mä, olin aika nössä. Pelasin futista ja kävin kaupungilla, uskalsin käydä kertaa, niin joku tarttu riveleistä kiinni ja pyöräytti ympyrää. Mä kävelin samalla vauhilla kotiin, että mä haluan tätä nähdä. Et, mutta tota, kotipileisiä ei oikein uskaltanut mennä kuin pari kertaa, kun paikallin pahis uhkas polttaa tumpilla kasvoi, kun liian pitkään, niin se ei ollut mun juttu. Mutta onhan sitä ollut. Siis, kyllä niinku varmaan silloinkin on nostettu esille. Ja onhan se Assan on ollut mun mielestä ongelmallinen, siitä on muitakin paikkoja, on ollut ongelmia Mylsällä, on ongelmia Kuusankoskella, onhan niitä, mutta tota, mä en tiedä mistä se tulee, siis kyllähän niin kuin varmaan se kasvatus on ollut ennen erilaista, koska ennen siinä on ollut fyysisyyttäkin mukana ja tietyllä tavalla nämä tällaiset mallit, mitä on ja nämä vapaa-kasvatuksen sun muut, niin ne tulee siihen keskusteluun ja sitten kun jokaisella on mahdollisuus kommentoida siellä sosiaalisessa mediassa kaikkeen, niin se keskustelu alkaa eipäs juupas, eipäs juupas hommaa, jolloin mä, mä oon lopettanut kommentoinnin ihan mihinkään, koska se on ihan turhaa. Ja silloin kun mä kommentoin, niin mulla oli suunnilleen joku viisi eri sivua auki, mistä mä faktoin yritin saada siihen keskusteluun. Ja sitten sulla menee joku tunti 45, kun sä yrität keskustella jonkun ihmisen kanssa, joka kuitenkin vaan sanoi, eipäs juupas. Mut, Nuoret on aina nuori, ympäristö muuttuu. Kapis. Toi, Kyllä, totta. Ja mulla on muuten sama tossa somehommas, että tota, olen lopettanut sen kommentoinnin ja en oikein ota osaa mihinkään. Juuri ton saman syyn takia, mitä siellä sanoit. Ja sitten jos se tunnin vänkäät jonkun kanssa, niin se huomaat sen tunnin jälkeen, että kumpikaan ei tullut ja sen tunnin olisi voinut käyttää vaikka kotona tehokkaammin johonkin muuhun mm. tärkeämpään asiaan. Tämä on vaikka tunnin lenkki. Okei, niin, <laughs> niin, niinpä. Niin se nyt on. se istuut istuit sen tunnin vaikka siinä keittiön pöydän ääressä tai sohvalla ja sitten tota sormet, sormet tota etti oikeat kirjaimia puhelimen näytöstä ja miten olisin verbaalisesti nokkelampi kuin tuo edellinen kommentoija. No nythän me eletään sitä aikaa, kun ihmiset väittelee koko ajan, kun on kansan, kansanedustajat, että menee tuonne kohta. Mm. Kohta osa niistä tuonne sitten pääsee läpi ja niin eteenpäin, mutta ei mennä sinne. Sen verran sanon, että tällä viikolla mä oon vaalipaneelin vetäjä ensimmäistä kertaa elämässäni niin vedän sitä. Että saa, saa, nyt nähdä sitten, että kuinka, kuinka, ne puheenvuorot pysyy siellä paketissa. Että neutraalistihan minun siihen pitää ottaa toki kantaa, mutta että pysynkö, pysynkö mä sitten... Niin, se on vähän niin kuin puheenjohtaja, eli siellä jaat puheenvuoroja. Kyllä. Ja sitten kun siellä rupeaa ehdokkaat keskenään tappelemaan, niin sitten siellä on se poliisi. Nimenomaan. Päp, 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 päp. Mennään, pysytään asiassa. Pysytään asiassa. Ehdokas, aikio rauhoittukaa. Ai, sä nostit sen nimeen. <laughs> Mä en tiedä minkä takia, mutta en ole varma, että onko, onko ehdokas aikio siellä. Mutta... Se listakin on tuossa, mutta ei nyt. Joo. Mitä se koet niin tuossa nuorisotyössä nyt tällä hetkellä kaikkein tärkeimpänä? Että mikä, mikä on sun tärkein tehtävä? Tai... Toivon, että saat kiinni siitä, mitä minä haen takaa, mutta mitä koet tällä hetkellä tärkeimpänä nuorisotyössä? Nuorisotyössä on niin monta eri roolia. Mm. Rooli, että, on, että jos jokainen hoitaa sen oman työnsä, mikä on, niin sittenhän se lähtee, että jotkun tekee nuorisotyötä, niin kuin mainitsin tuon parametreja tekee tilastoja. Mutta sitten jos hypätään ihan tuohon ohjaajatasolle, niin mulle tärkeintä oli saada nuorelle hyvä olo siihen yhteen päivään. Jopa se kipinä silmää siihen yhteen hetkeen, kun se voi olla, että viisi saa oli hyvä, sitten hyppäskin yhtäkkiä huono olo. Niin se, se, nuorisotyössä on tärkeintä niin kuin olla läsnä. Ja tietysti oli tuossa oli toi korona, nyt on sota, niin, niin kun tietyllä tavalla ottaa se aikuisrooli siinä. Et, et kaikki voi aina hypätä siihen omaan nuoruuteen tai lapsuuteen, et kun iskä lähti kertausharjoituksiin, niin kävin itkemään, kun mä luulin, että se lähtee sotaan. Niin ympärillä, vaikka tämä unohtuu meiltäkin aktiivimuistista. Tietyllä tavalla kyllä me nähdään, nähdään, se sota koko ajan, mutta en, en kyllä usko, että kaikki on ihan yhtä kauhuissaan siitä Ukraina-tilanteesta kuin vuosi sitten, kun se tuli ihan pum, pum. Kun ihminen pystyy tietyn määrän negaatiota käsittelemään ennen kuin se siirtyy seuraavaan, niin sitten taas nuorilla se sietokyky on ehkä vähän pienempi, niin silloin oot läsnä sen hetken nuorisotyössä itse. OK, rooli on nyt vähän vaihtunut, mä oon nyt sitten se kehitys- ja markkinointivastaava vastaava tai siis nuorten väylällä, niin nyt mä en ole ihan siinä läsnä, joskin menen myös tekemään niitä ohjaajan hommia tarvittaessa, niin kuin tässä kohta menen, niin mun tärkein tehtävä on silloin olla sen 12 tunnin aikaan mahdollisimman paljon siinä pyörittämässä arkea. Että ne on ihan basic juttu, että eihän hmm. se siinä. Et, et, niin nuoret on nuoria. Niin, ihan samalla tavalla niin kuin me oltiin silloin joskus. Niin, Joka, siis aina voi itse katsoa, että mitä sä toivoisit, että oltaisiin tehty silloin, kun olit nuori. Mulla oli tosi helppo lapsuus ja nuoruus. Mm. Et mun ongelmat tuli sit vasta 18-vuotiaana. Tota, silloin alkoi sitten pään sisällä. ei kaikki toiminutkaan ihan hyvin. Et sen takia ehkä joutui kasvaa aikuiseksi, että niin tuli vasta sitten siinä vaiheessa, kun, niin kun puutattiin koko systeemi ja nuoruus ei alas sitten, tai lopu 18 vuoteen, että se, ei, se ei vasta alkaa niin kuin sit toisenlainen nuoruus. Et. Jännät muuten tuntuu, että Ranskan presidentti on saman ikään kuin meikään. Et on meikä herää tässä. Vähän tuli hyppy siihen, että mitä on, niin kuin joku tekee kaksikymppiseen, että joku ajaa rallin maailmanmestaruutta ja toiset vetelee rupiiniskänniä sitten taas itse oli se ohjaaja, mikä on äärimmäisen tärkeä juttu, mutta sitten vaan luki, että Macron on 77, ja no, se, mikä mekä tänään on, Ranskan presidentti. <coughs> <coughs> Meni ihan sivuraiteelle, mutta miettii vaan, että tällä hetkellä suurin osa ihmisistä, mitkä tekee juttuja, on mua nuorempi toivottua. Pintaa syvemmälle. Joo, niin, mihin äsken jäätiin? Jäätiin aika moneenkin asiaan. Nuoret ja päihteet, millä tavalla siellä näet ne päihteet tänä päivän? Näetkö, se, näet se paljon päihtyneitä nuoria? En mä oikeastaan sille, että se on, se on tuolla tuo nuorisopalveluiden nyt ehkäisevä päihdettyä ja he kiertelevät, niin kuin mainitsit tuossa aikaisemmin, jalkautuvat sinne asemalle. Ja, äh, mun pitää kyllä sanoa, että mä oon niin kotiutunut omaan kotiin, että mä en sieltä oikeastaan yhtään mihinkään. Tällä hetkellä mä en näe nämä päihtyneitä nuoria. Että siis, siis tota... Ihan, sä sanoit, että saatat kysyä tästä päihteistä, mutta en mä ole alkanut tuossa tutkimaan, että mikä on niinku prosentuaalinen määrä, mitä nuoret käyttää päihteitä. Ei, ei se ole... nyt, se ei... mä en ota faktatietoa siitä, että tietyllä tavalla onko päihden myönteisyyttä jossain vaiheessa, ei tästä ole vähän aikaa, niin, tai pitkä aikaa, niin mun mielestä ei ollut päihdet, siis niin kuin alkoholin käyttö, NS. No mikä on perusnuori? No mutta hyvinvoiva nuori, niin ne oli vähän out. Tupakointi on käsittääkseni vähentynyt, mutta nuuskan käyttö noussut. Niin nuuskan käyttö on, sehän on ihan räjähdysmäisesti mm. noussut nyt. Se on, se on niin sitä löytyy joka puolella. Sitten taas tuossa luin sen samaista juttua, mitä puhuit tuosta aseman, niin sitä kannapista saa. Niin kuin jos mietin omaa nuoruuteen, niin mä en ihan vaikka tyyliin sivulauseessa kuulin, että joku oli käyttänyt, että se ei ollut yhtään siihen omaan elämään nivoutunut. Et, et on varmaankin se, ää, saaminen on helpontunut. Tota, mm. niin, mä, mä. Silloin, siis... silloin kun me oltiin nuoria, niin olihan silloinkin sit päihteiden käyttöä. Ja jos nyt ihan rehellisi ollaan, niin ei, meillä ei ollut silloin niitä puhelimia, mitkä on tänä päivänä. Niin. niin tota, kyllähän aina, jokuhan ties aina jonkun, joka pystyi hakemaan. Niin. Et sehän oli lähinnä siitä kiinni, että uskalsko kysyä oikealta henkilöiltä ja... Kyllähän sitten aina saa, ja minä uskon, että sitä saa tänäkin päivänä, jos vaan haluaa. Saa varmasti, ja siis se on se sama haku, että minä muistanut koko juttu, koska mä en ikinä uskaltanut keneltäkään pyytää mitään hakuja. Enkä mä niin tietyllä tavalla sitä edes No, mä join 14-vuotiaan ensimmäiset kännit, mutta en alkanut kännäilemään. Se ei ollut sitten se niin kuin mun, mun, juttu. Toi kuulostaa tyhmältä, ei ollut mun juttu, mutta ei, se, siis, ei, ei en edes muista, mistä se tuli se alkoholi, mutta, tota, mutta joo, onhan, siis kyllähän niitä päihteitä saa. Et jos haluat, mä yritän aina sanoa silleen, että Oot kyllä teillä on aikaa sit 18 vuotia juoda, mutta ei se kato se ei jos se juttu silloin, kun se on sitten se on laillista. Niin, se pitää olla se, se pitää päästä tekemään salassa ja ettei tietyt henkilöt sitä näe tai kuule eikä saa tietää. Ja kuten tässä nyt ollaan sunkaan monta kertaa tässä vissiin jo sanottu kiäinen, niin ollaan myökin oltu joskus nuori. Mm. Ja toi taas toi, nyt jos hypätään siihen mitä sanoin, että ei ole aikuinen 18-vuotiaana, niin kyllähän toi aika hurjaa sitten taas tämä meidän seutu on aika lintukato, kun menee tuonne pääkaupunkiseudulle. Että kyllähän siellä sitten käyttö on ja siis se jengiytyminen ja nämä ongelmat, niin ne alkaa ihan ole aitoja vakavia ongelmia, väkivalta sun muut. <laughs> väkivalta sun muut mutta siis viljeävä niin se, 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 alkaa olemaan aika raskasta. Että yli mä mietinkin yhdessä vaiheessa, kun käytiin vierailemassa Malmin nuokkarilla, niin se, että mä olin täällä aika voikkaan nuokkarilla, suhteessa se, että olisi Malmin nuokkarilla, niin kyllä ne ihan erilaiset päivät on. Että tota, näin. Mutta on myös, tuossa noin oli luennoimassa ihmisiä, jotka on sieltä päihteistä päässyt ja näin eteenpäin, niin sieltä aina jotain jää myös niille nuorille käteen. Mutta tulevaisuus on edelleen valoisa ikään ja sukupuoleen katsomatta. Se, se itse asiassa tosi, minun, ei tämä nyt ole mikään sellainen että wow, mikä statementti tai mikä lausahdus, mutta aika paljonhan se on niin kotikasvatuksesta kiinni. Et, mulla oli itsellään, ja koen, että mulla oli silloin nuoreen niin melko tiukka kuri. Mulla mm. oli kotiin tuloajat ja sitten kun ei ollut vielä puhelimia, niin piti itse käydä kotiovella kysymässä, että saanko vielä puoli tuntia lisää tai tunnin lisää. Ja kyllä mulle tehtiin aika selväksi myöskin se, että saat kyllä tuta, jos juot tai poltat. Mm. <laughs> niin se, että tänä päivänä, kun meille, meille nykyisille vanhemmille on tullut kanssa nämä kaikki älylaitteet ja puhelimet sun muut, niin on joskus miettinyt sitä, että onko se kaikki aika, mikä mekin vietetään sitten älläreitten kanssa. Kutsun näitä siis älläreiksi. Joo, puhunko mä nyt nuorisokieltä vai onko toi mun keksimä sana? On, sun itse sana, en ole ikinä kuullut. <lopitra> niin me vanhemmatkin aikuiset näiden älläreitten kanssa vietetään aikaa, niin onko se pois siitä, siitä ajasta, mikä me voitaisiin kasvattaa meidän omia muksujamme tai luoda heille sääntöjä tai rajoja? No se on, jos se itse koet silleen. Siis sun, sun pitää jossain vaiheessa vetää rajaa. Et kyllähän se niin kuin on... <coughs> tolleinen... Tunnen piston sydämessä. <köhön> <köhön> niin, siis se, että se, jos, se tavalla, jos, jos sä koet sen silleen, että toki niin kuin, jos se herättää ajatuksia, niin silloin pitää miettiä, että onko. Mm. Et nyt, nyt niin kuin itsekin, kun ton ihan vastasyntyneen kanssa on, niin pitää katsoa silmiin, mikä tuo sen hymyn, eikä pitää siinä sylissä ja näppäillä sitä puhelinta. Joskin siihenkin syyllistyy, koska on näitä firmahommia ja muuta, mitkä niin kuin tietyllä tavalla nyt on tehnyt sitä niin paljon, niin siinä on pakko yrittää. Ja kyllä mulla tulee nyt pistos tässäkin vaiheessa jo siitä, että pitää ja pitää ja pitää yrittää. Mä tein sellaisen Facebook-päivityksenkin äskettäin, että löysin vanhan jutun, missä tein kännytön viikonloppu sanaleikillisesti <laughs> niin siinä olin niin kuukauden ajan perjantaista sunnuntaihin kokonaan ilman puhelinta, käytännössä vaan hätätapauksia. Niin se tuntui, mitä luin niitä omia päivityksiä, se oli koulutehtävä, mikä napattiin koulan sanomiasti se juttu siitä. Niin ää, se on ollut haastavaa silloinkin, ja siis kun tykkää ottaa kuvia, niin onhan sulla oma kova levy päässä, mihin sä tallennat muistoja, mutta se tapa ja tottumus, niin varmasti, jos eks no, siis noita... No, tarhoimissa on se, että tämä on kännykkävapaa-alue, ja, ja sitten tuolla neuvolassakin on, että niinku keskitytään lapsiin. Joo, somevapaa-alue, on niin, some neuvolassa. Joo, ja kyllä se pitääkin tuntea se pistos, että jos on syyllinen olo, on se, mistä niinku alkaa ainakin sit pohtimaan. Syyllistäminen on todella epäreilu, mun mielestä se on yksi epäreilu, mistä hommista on, että asioista pitää keskustella, mutta sitten se niinku tietty syyllisyyden pistos, jossa on lukenut, että se on Jumalan ääni, NS, että silloin sä niinku tietyllä tavalla mietit... <coughs> Joo. Ja nyt kun otit itse puheeksi sen, että kun vauvasi kanssa teette sitä ja teette tätä ja kaikki mukavia juttuja, niin nyt mennään seuraavaan aiheeseen. Pintaa syvemmälle. Kuulostaa erittäin synkältä ja varmaan sitä on ollutkin, mutta tästäkin sitten loppupeleissä koitti ilo, eli lapsettomuus. Mm. Tehän kärsitte vuosikausia vaimon kanssa lapsettomuudesta. Joo, tai oikeastaan koettiin se lapsettomuus. Koettiin. Joo. Siis se ei ole synkkä aihe. Kyllä, tietyllä tavalla se kärsimys on, no oli se vaikeaa, ei siinä mitään. Siis mä ihan vaan sen takia korjasin, kun mä käyn tätä vähän omaa reittiä läpi siinä, niin mä otin sen vastaan, mitä tuli. Se ei ollut kärsimystä, se oli enemmänkin tietyllä tavalla haasteellista, haastavaa jopa seikka seikkailullista mennä eteenpäin tiettyjä pisteitä ja sitten vaan kohdata, mikä se on. Vähän niin kuin leffossa. sä menet siihen hoitohuoneeseen ja menet lääkärin kohtaan, että sä menet tietyllä tavalla ja sitten kun se tulee tulos, niin se kohtaus on ohi ja sit lähdet matkalle. Mutta suurin osa siitä ajasta oli myös sitä, että juteltiin autossa pitkään tovia, me lähennyttiin, oltiin läheisiä, ei ole siis ollut ikinä mitään, mutta meistä tuli niin kun todellakin yksikkö tässä tapauksessa ja ja no pahimmat hetket totta kai on, että jos on sijoittanut paljon ja raha merkkaa, henkiset voimavarat merkkaa ja sitten se tulee se negatiivinen tulos kaiken sen hoitokierroksen jälkeen, vaimo on pistänyt piikkiin ja on sitä kärsimystä totta kai, niin sen kun käy uudelleen ja uudelleen ja sitten siellä on se negatiivinen tulos, niin kyllähän se on siinä hetkessä, sä oot vaan hetken vellot ja sitten vaan huumorin, omanlaisen huumorin kautta eteenpäin. Että ainoastaan me saatiin sanoa tiettyjä juttuja, millä pääsee eteenpäin. Plus sitten mun hyvä ystävä ja lapseni Kummi sai sanoa tiettyjä juttuja, että mä pääsin huumorilla eteenpäin, että kiitos Mika siitä. M tato, minkälaista huumoriityä keskenänne siitä vaimos kanssa ikään kuin viljelitte ja minkälaista huumoriityä sallitte ulkopuolelta? No, se, se nyt jääkö sitten sinne meidän keskeiseksi. Se oli ehkä enemmän sellaista, että et, tota, mitä hän sen nyt sanoisi. No se oli sellaista, että oli tiettyjä yksityisiä juttuja, mitä se niinku, et, et, antaisi. No jotkut sellaiset tuntuu tosi pahalta, että jotkut antaa tietyllä tavalla sulle seksineuvoja. Että ethän se niinku, antaisi muillekaan ihmisellä eri tilanteessa, siis, että et, niinku, teet toi asia tolla ja tolle. Et, et se, se, meni vähän sen oman yksityisyyden rajan yli. Et se, ei, se, ei, tunnu kauhean kivalta, koska asia ei ole enää kysymys mistään. Niin kuin, et jossain vaiheessa lapsen saaminen muuttuu, tai lapsen tekeminen muuttuu lapsen saamiseksi, sanat merkkaa paljon. Ja ei se ole mikään sitten sellainen, niin että tehkää vaan. Et, et, et vaikka puhutaan siitä, että sanoit sitten rentoutumisesta ja muuta, jollakin varmasti toimii, mutta kun on vaan sitten joku syy, mikä ei ole siitä kiinni, että Ollaanko tuolla kynttillä illallisella ja mennään niin ja näin ja katsotaan Emmanuelle ja siirrytään tekemään lasta. <laughs> niin tota, se, Ne on niitä juttuja, mutta kun nämä voi nyt katsoa huumorilla. Mm -mm. Ja mä vielä vien tuohon edelliseen, mistä puhuit, siitä kärsimyksestä, niin koko sinä aikana, vaikka ikinä ei oltaisi lasta saatu, niin se olisi vaan vaatinut se elämä ja mä olisin silti mennyt eteenpäin. Mä hyväksyin sen vaimolle oli sitä vaikeaa. ei varmaan olisi ollut vielä hyväksynyt kyseistä asiaa, että sitä lasta ei tule, eli vielä sitä. Mutta mulle se ei ollut kärsimystä, mä olin vaan hyväksynyt sen, että se elämä antaa, mitä se antaa. Nyt se antoi tän, niin toki nyt mun on helpompi heittää läppää, puhu Emmanuellesta, josta muuten tehdään näköjään uusi versio. Okei. <lain> Luin sen. <coughs> Onko tämä tuore uutinen? On, on. Päästään tähän meidän teiniaikoihin. <lain> Joo. Tota, Mie en ole kattonut sitten alkuperästäkään. En mäkään. <laughs> mutta hei, nyt ennen kuin me tämän asian unohan, niin toi on sellainen asia, mihin minä puutun aina. Ja mä saan, ei nyt voi sanoa, että saan pahoja katseita siitä, mutta minä puutun aina, jos joku sanoo, että tehtiin lapsi. Mm. Mun mielestä se on siunaus saada lapsi. Niin, se on siis, tietyt sanat muuttuu, ne muuttuu toki niin kuin se kuulet ne eri tavalla. Et ei, mähän siis, ei sitä tullut edes kiinnitetty huomioon aikaisemmin, kun ne ei ollut ajatellut lasta. Ja tuossa on sulle maininnut aika useinkin, en ehkä tässä, mutta aikaisemmin kyllä tuo elämän kierrepallo, mm. kun aina voi tulla jotain. Niin toki sitten, kun sä käyt monta vuotta asiaa läpi, niin sitten tulee eri tavalla, että <coughs> jokaisella on joku tuttu, joka on jotenkin saanut sen lapsen, kun on ollut vaikeita niin joka kerta sä altistit itsesi, että joku kertoo sulle, niin en mä voi odottaa silloin, siis kun sä itse kerrot tilanteesta, niin emme voi odottaa, vaikka hyvin puututkin, se on siunaus, mutta ihmiset sataprosenttisesti varmasti tarkoitti hyvää. Kyllä. Ei ole sellaista, kukaan ei niin kuin hyökännyt missään vaiheessa, mutta joskus vaan tuli sellainen olo, että mä en ehkä nyt jaksa tästä mainita, koska mulla ei riitä energiaa mennä tekemään lasta ajatustasollakaan, koska sitten se puhe menisi siihen. Tuo tota, vanhemmaksi tuleminen, niin hän on yksi elämän yksi suurimpia mullistuksia, mitä ei osaa. Se on jännä juttu, että sitä ei osaa etukäteen miettiä yhtään, millä tavalla se tulee mullistamaan sen elämän. Niin sulle tällainen helppo ja yksinkertainen kysymys, mikä on parasta isyydessä sun mielestä nyt tällä hetkellä? <laughs> vaikein tähän vaiheessa kysymyksistä. Niin. <coughs> tota, kun mä oon niin monta kertaa sanonut, että se lapsen saaminen ei ole elämän tarkoitus, vaan se tuo merkitystä, niin kyllä se on ne ihan ne simppelit jutut siis silleen, että kun se, tää on niin, tämä on niin perustavanlaatuinen elämän jatkumo kuitenkin, että me ollaan siinä samassa ringissä nyt, mitkä kaikki, kaikki niin kuin tämän lapsuuden tai siis isyyden, äitiyden ja perheyden kautta mennään eteenpäin, niin se sellainen ihan ne arkijutut, että, että tietyllä tavalla Kyllähän se varmasti se lapsen hymy on ollut se, mikä oli ensimmäinen sen niin kuin rankkuuden ja se, mitä tuli se sellainen, nämä basic-klassiset väsymykset sun muuta, niin kun alku tulee se hymy, ja erityisesti. Nyt se tulee joka kerta, kun katsoo tota sieltä, vaikka tulee töistä kotiin, niin se on, koska mä en, mä en osaa ajatella pitemmälle ollenkaan. Tällä hetkellä mä en osaa ajatella, ollaan puhuttu tästä fanituksesta, niin en osaa ajatella, että me mennään johonkin. Mä yritän KK-peliä tai että se kävelee käsi kädessä mun kanssa jotain metsäpolkua. Mä en pääse sinne, eikä mun tarvikkaa, mutta tällä hetkellä on vaan se, että se on siinä niin se on niin kuin mun perhe. Joo, mä sanoin, eilen, eilen, oltiin aurinkoisessa kevätsäässä, vaimo oli siinä, se oli kärryys vielä lenkin jälkeen, nukkui poika ja sit mä päästin kissan ulos ja meni silleen häntä väristän siihen niin kuin uskimaan sitten taas Eviä ja itse kävelin siihen ja sanoin, että tämä on se, että niin kun me ollaan tässä omakotitalo, kaksi autoa, kissa, lapsi, vaimo, minä, niin me oltaisiin vielä vuosi sitten katottu kateellisena ehkä katkeruutta sisällä, joka syö, tai ainakin harmitusta, että tota me kaivattaisi. Niin se on se sellainen, sellainen hetki tuli eilen, että tota, nyt me toivottiin tätä ja tässä se on. Niin ehkä tuossa saatiin se vastaus siihen sun kysymykseen. Kyllä, hienosti sanottu. Se kerroit mulle siellä viime viikon kahvihetkellä, että se kuulut tällaiseen Simpukka ryhyn ja sen Simpukan lapsettomien, hall, siis lapsettomien hallitus. Joo, siis ta, täällä. Joo, tahattomasti lapsettomat ry ajaa Simpukka heidän asioita. Kutsuttiinko sinut sinne? Ei, kun sai hakea. Mä olin sellaisessa vaikuttajaryhmässä aikaisemmin, että että tonne edellisen työpaikan ö, kollega sieltä, niin heitti Sannille vaan terkut, niin he heitti vinkki, että tuolla olisi vaikuttajaryhmä. Ja mä olin tosi vähän niin kuin jopa vastaa tällaista, mua yhtään vertaistuki sanana oikein niin kuin siinä vaiheessa väsytti ja tukahdutti. Mutta sitten siis mä ajattelin, että okei, että vaikuttavalla, vaikuttamisen kautta mä pystyn viemään asioita eteenpäin. Ja vertaistuki yllättäen, yllättäen auttoi. Että mä en, mä en niin kuin, siis totta kai se auttaa, jos sä saat puhua samoista asioista, mutta toi sana vaan on ollut ehkä niiden masennusaikojen takia. Vertaistukiryhmä oli ihan kamalaa silloin, koska sä olit tukahtunut. Tässä se auttoi. Mutta sitten kun saatiin toi lapsi, niin mä en enää kokenut, että mä voin olla osa sitä vaikuttajaryhmää, koska siellä on lapsettomia ihmisiä ja vaikka kuinka siellä vedettäisiin silleen, että yes, onnea, onnea sulle, niin se ei tule ihan sieltä. Mä tiedän itse, että se on vaikeaa, niin sitten mä siitä niin kun jäin pois. Ja sitten oli se, että hallitukseen haettiin, niin sitten hain siihen ja sitten pääsin. Se on aika siistiä. En mä ole ikinä ollut missään hallituksen jäsenen. Oli sellainen, Yes. <laughs> Mikä sun tehtävä siellä niin kuin nyt on? Öö, no siinä on ne isot linjat ja strategiat, mitkä on, on sitten tollas, missä on ihan ensikertalainen, mutta nyt oli pitkät kehittämispäivät esimerkiksi tuolla Tampereella, ja sieltä mietittiin kansanedustajille kysymyksiä, ja muun muassa ja käytiin läpi niitä, että oikein sellaisia pitkiä työpajoja sen sitten kanssa. Ja tällainen se on antoisaa. Ja siinä pystyy sitten, että tänä vuonna on lapsettomien tarinoita, tarinoita tota keräillään, niin mullahan nyt on aika, aika hyvä siihen heittää. Joo. Nyt kun ollaan hetki puhuttu lapsettomuudesta ja sieltä päästiin niin kuin sieltä pohjalta, tässäkin tapauksessa päästiin sieltä pohjalta siihen palkintoon, mikä siellä ootti. nyt teillä on se iso palkinto siellä kotona, niin nyt tota, tässä kohtaa me hypätään se reilu 20 vuotta, tämän jakson loppuvia, niin reilu 20 vuotta mennään ajassa taaksepäin. Pintaa syvemmälle. Sä oot siis Jussi Mikko Salminen, a.k.a. Zoltan Pluto. Hyvin lausut. Zoltan Pluto. Mm. Tota, moni, moni, ei varmaan tätä nyt tiedäkään tätä nimeä ehkäpä, mutta mistä, sitä, mistä ihmeestä tuli tämä taiteiden nimi? Tota, Mä... Kaksi juttua, tarinaa. Toinen etunimi, siis täh tähän lähtee siitä, että Pluto, mikä on Pluto? Planeetta. Joo, mikä toinen? No koira. Kyllä. Päästään tähän jälkimmäiseen, koiraa. <laughs> äh, ja sitten Zoltan on kauhuleffan B, mikä se, Zoltan the Hound of Dracula, eli se on ko siis kau B kauhuleffan mm, toi Draculan koira. Ja sitten tämä koira, niin se koira tulee todennäköisesti näistä mun silmistä, että ne on vähän tolleen alaspäin, että joku heitti sitten siellä, että no toi tuollainen koiramainen. Tai sitten pätkä ei tätä allekirjoita, koska se ei ole yhtään sen tyylistä, ja mä tästä mainitsin silloin, että se sanoi, että no, kun mä sanoin, että en nyt hän niitä kaljoi. Sähän, sähän niin jos se ei ollut pätkä, niin mun mielestä joku sanoi, että koira sä haet ne, niin sitten se jäi elämään siitä ja se oli ihan, siis ihan läppänä heitetty. Mutta pätkä oli silleen, että varmasti sanonut, kun mä näin sen tuossa noin pari kuukautta sitten. Niin tota, joo, mutta kyseessä siis on koira, ja sitten se on vedetty sieltä kaksi koiraa siihen ja yhdistetty ne. Ja Zoltanhan on siitä hauskaa, että se on unkarilainen mm -hmm. nimi, joka voisi yli olla suomeksi Jussi tai Tero tai Tomi tai mikä tahansa. Niin sitten jos sul tulee suomalainen himin kosketin soittaja missä oli tosi iso sukseen, käyttämällä heidän omaa nimeä, ja mä sanoin, että mulla on iso muki vieläkin jäljellä, missä lukee Zoltan, niin nimi mukee, niin mä sanoin, että, sille, että miksi sä oot niin kuin tyyli, jos joku unkarilainen tulisi tänne soittaa, sen nimi olisi joku vaikka Marko, Marko Pluto tai mitä tahansa, niin se oli niille se sama. Mä oon yrittänyt ajatella siltä näkökulmalta, että miksi, miksi Salmisen Jussi on Zoltan. Mutta <laughs> tässä tämä tarina. Kyllä, kyllä. Ja siis long story short, niin kuin ne tapaa sanoa, niin Sä olet käynyt tämän varmaan tosi useissa lehtijutuissa ja joissain podcasteissakin läpit, tämän him silleen läpi tämän him-taustan sille ihan läpikotaisin, mutta me, me koitetaan nyt sunkaan tämä vetää vähän tiiviimpään pakettiin, mutta ne, niille, jotka ei ole tiettyjä ohjelmia, säädän Mikkiä leikkaan tämän ehkä pois. No niin, nyt on taas mikit säädetty. Älä leikkaa, se on ei, kata, vedetään, tota, Vedetäänkö tähän raakana pihalle vaan? Miksi näitä aina pitää leikata? Niin tota. Niille, ketkä ei tiedä, niin sä olit kova himfani. Yeah. Ja sitten sä onnistuit pääsemään sun eniten fanittamaas bändiin soittaa koskettimia. Kyllä. Niin, niin, kuin mä sanoin sulle siellä kahvilla silloin, että toi on niin kuin joku one in the million. Niin. Se, siis toi isommassa mittakaavassa Mark Wallberg rockstar. Siis kan katso se leffa. Oliko se nyt Judas Priest, missä pääs? Mä en ole nyt ihan... No, joka tapauksessa. Mulle him oli tyyli, joka voisi olla metallika jollekin. Eli hakee vaan sen siis, että se oli vaan maailman iso. Se on ihan sama, että olisiko se ollut metallika tai mikä tahansa muu, niin him oli mulle se. Niin joo, kyllä. Pääsin soittamaan idolini taakse ehdottomaan lempipändiin muiden idoleitteni viereen ja taakse ja keskelle ja kyllä elää elä sitä elämää sitten pari, reilu pari vuotta. Et on se, en, en tiedä noita, onko se yksi miljoonasta vai enemmän vai vähemmän, mutta siis ainakin poikkeuksellinen. Et, et Kyllähän sitä on miettinyt 20 vuotta aina aika ajoin, että miksi se tapahtui. Mutta ehkä se merkitys on löytynyt siitä, että olen tässäkin siitä puhumassa, nivoutuen aina johonkin. Mutta tota, jos haluat nyt kysyä, että miten siihen päästiin tavataan niille, jotka ei ole kuullut, niin sanoko ihan short. Sanop, sanopo ihan shortti. niin Fanitin bändiä, äh, rakastuin bändiä. Mm, puolta vuotta aikaisemmin olin liittynyt Marianneen, joka tuli tudai eli olin ollut bändissä sitten soittamassa myös koskettimia. Öö, niillä alkoi tulla ongelmia kosketin soittajan kanssa siihen aikaan. No mä menin juttelemaan Pätkän kanssa keikan jälkeen Kouvolassa. Pätkä laittoi jostain ihmeen syystä mulle tekstiviestin Helsingissä, että lähdetkö dokaamaan. No mä eikä ole että mitä hittoa Hieman kosketin soittaa ja laittaa mulle tekstiviestin, että lähdetkö dokaamaan. No sitten vietettiin siinä Kosta ja Ilta, voi kertoa ihan rehellisesti, jos miehet lähtee ryppäämään. No siitä sitten nopeasti eteenpäin mä tota, sitten näin villen kahvilassa ja menin hänelle sanomaan, että moikka, olen tutustunut teidän rumpaliin ja sitten vaan siihen alas ja siinä oli muista silloinen ää, basisti Nikuki ja no sitten siitä hypätään eteenpäin nopeammin, että ei tässä nyt mä älytöntä aikaa, niin lähdin käymään keikoilla, lähden keikoilla enemmän ja sitten menin juttelemaan siellä joku päkkärillä ja näin. Tuo, ne, Ville sanoi yhdessä Jyrkin haastattelussa, että se joku mikä sanoit, se sellun, Juska, joka jotenkin hännysteli bändiä. Niin tässä on se tietyn tavalla se reitti, että sitten se vaan eteni ja eteni siihen, että Ville sitten Rubinin keikan jälkeen kysyi, että mitä sä olisit mieltä, että haluatko lähteä meidän kanssa Saksan kertojalle. Ja se oli vähän silleen, että vau. Ja siis se oli se oikeastaan se, mikä muutti sitten kokonaan mun elämän. Mutta tästähän voisi puhua kaksi tuntia, mutta tietyllä tavalla toi oli nyt supistettu suunnilleen kahteen kolmeen minuuttiin. Että sitten tapahtui vielä sen jälkeen paljon, että pääsikö bändiin vai ei. Että sitten tuli vielä niin nekkuukin. Mutta tota, ihan tiivistetysti noin. Ja niin kuin miespuolinen gruppi melkein. Mutta en, se oli vain pelkästään sen takia, että mä fanitan niin paljon kaikkea. Se, mulla tulee syvältä se fanitus. Että puhuttiin tässä just Markun kitaristin kanssa ja siis tämän mun yhtiökumppanin kanssa. Että hän ei henkilöfanita. Niin henkilö fanita. Ja sille ei tietyllä tavalla tykkää muisasta kyllä, mutta mulla se tuli niin vahvasti ja tulee edelleenkin urheilussa, niin se ajo etepäin Ja sitten sosiaalisesti varmaan se kyvykkyys ja rohkeus lähteä siihen niin, ja into. Niin sitten soitin ensimmäistä kertaa Himin kanssa Berliinissä ja näin eteenpäin. Ja sitten nopeasti kertoa jälkeen heti tyyliin Suomessa seuraava. Miten se menikään? niin, mä soitin äh, Merianin kanssa jossain Tampereella, seuraavaksi soitin Himin kanssa Tavastialla Suomessa ja sitten tota, ja sit siitä niin kun seuraava Suomen keikka oli provinssin päälavalla. Elikkä Olisiko tämä nyt sitten le le leukkimista? Eli ekan oli Tampereen pikkupaari, sitten oli Tavastia, ja sitten oli se Saksan kertoe ja sitten oli tota, toi tota, Äh, promissin provinssin päällä Ei kyllä minä sanon vaan Juska, että anna tulla vaan. Juman tuota, kautta. Juhan Juman kautta, <coughs> napit Niin ja kyllä, en mä muista oikeasti. Kyllä mä ekaan mun mielestä Saksaa mentiin ennen kuin me oltiin mm. tavasti. No ves, joo. Mut se bändissä oleminen, niin se oli reilu, oliko se reilu kaksi vuotta sun kohdalla ja oli se vähän enemmän kuin Saksan kiertue? Oli se, se, oli siis se jos joku on 247, niin se on sitä. Siis mm. mikä ei ole ollut niin paljon enempää 247 kuin se. se. on ihan täysin. Ei, niin kuin, sä et pääse siitä mitenkään eroon. Käykääpä kuuntelijat kuuntelemassa tällainen, ootte ehkä joskus se jossain kuulu him Join Me. Juska soittaa siinä ne kiipparit. Din, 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 din. Kyllä. Ja tämä on se, mitä, mistä sulle kuulemma kettulaa vielä tänä päivänäkin kaveripiirissä, että din, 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 din. Jatkuvasti. <laughs> Joo mutta siis se on ihan hyvällä. Toi, tota, se on joo, se on flyykelillä soitettu Welsin Manmouthissa, jossa on todennäköisesti pohimien rapsodit soitettu siihen samalla Flygelillä. sillä mä nyt ainakin leukin. Oi, joi, joi, joi. <laughs> mutta jos ei ole sillä, niin siellä samalla studiolla on nyt just Oasis ja Queenit ja aika monta muutakin. Sen voi googlaa, mä oon itsekin mm. välillä käynyt katsomassa, että ketä se nyt soittikaa, kun on miettinyt, että iskä on rokannut joskus, niin sit pitää näyttää sille pojalle. Mm. Toivon kyllä, että pojasta ei tule muusikkoa. Se on mulla pieni toive, koska se kaikki, en nyt tiedä, se on niin vaikeaa se elämä. Mm. Tota... Taisi Tai siis sen tee <tos> niin. <tos> ja se, se, mikä mun mielestä on hauskaa, niin sitten kun se liityy himiin, niin te kurva sitten niin Kouvolaa keikoille se tuut omaan kotikaupunkiin keikalle bändinkaan, miten se fanitat enemmän kuin mitään muuta. Joo. Tuutte niin kuin keikalle. Se oli kyllä erikoinen. Ei se siis se, että kun muistaa, että Helsingistä on autolla, niin silloin ei ollut vielä veturiin, niin se oli se, kun nousee eli rampilta Prismalle. Niin sitten kun se keikkapussissa sinne ja meet kumulukseen siihen ylhäällä yöksi hotellihuoneeseen ja venailet, että meet, meet silloin se rubiin tonniseen ja jonot on sinne asemalle asti ja mun frendi Pete, joka sai itse asiassa sinne Merjänneenkin soittamaan. Meillä oli aikoinaan bändi The Swampies hänen kanssaan. Niin tota... Pete ei päässyt edes sisään sinne, koska se oli niin täynnä. Niin olihan se nyt uskomaton soittaa Koti, mm. kotikulmilla. Kotikulmilla. Pitkät jonot ja... Mm -mm. Sitten siellä, mikä se on se lista, mihin on annetaan ne nimet? Että näin, Nimilista. Nimi, nimi, <laughs> <laughs> Hyvä Toni. Niin. <laughs> ja taas kolmannessa persoonassa. Vieraslista. Eli vieraslista se, että sille, että nämä pitää päästä sisälle ja tyyli jonon ohi, niin sit ei mahtunut. Ei mahtunut ja se oli vaan sitten, niin kuin tulee turvallisuushommat. Että, et, riippuu sitten taas, että kyllä mä, niin Mä itse edelleen kysyn, jos kysyy, niin se on tosi nolo jotenkin. Että siis on tosi tarkka siitä, että kysynkö on tietysti vähän mukavuuden halunen, että jos sen saa ja on tuttuja tai kavereita, jotka on soittamassa, mutta se on toki niinku keikkapaikastakin kiinni, että haluuko ne siihen, että onko joku kiintiö. Mutta se jotenkin se, että sen haet, niin aah, se nyt sitten taas ihan kiva, että sen saa sen nimen joskus teistä. Mutta se on jotenkin, katsii kysyä, jos on kaveri, koska ei siinä menetä mitään. Mm. Mutta jotenkin se itseltäänkin tuntuu, että kyllä mä niinku mielellään laitoin aina, jos vaan oli mahdollista. Että sulla on se tietty juttu, minkä sä voit laittaa, mutta tota, ei se, niin. Se albumi, millä sä soitit, niin sehän oli, ei ole nyt omis muistiinpano sitä ylhäällä, mutta kyllähän me nyt itsekin sitä silloin luukutin aika paljon, niin se tulee ihan ulkomuistit. Se oli Razorblade Romance, mm. ja tota, silloinhan Himissä soitti muistaakseni, Gas Lipstick, eli oliko Karppisen Mika rummuissa, ja oli, oliko Linde, oliko basisti Linde, kaikki vai kitaristi. Jaa. Ja sitten oliko Mige? Basisti. Jaa. Basisti, joo. Mitäs tota silloin, kun siellä vuosituhannen alussa siitä, sitten läksit erinäisistä syistä pois, niin onko tota silloin siinä tullut sitten vastaan ja vai piettekö yhteyksiä, morjasteletteko? No niin kuin sanoin tuossa pätkän tuossa näin jonkun aikaa mm. sitten ja kaasunkin itse asiassa näin viime kesään, että se, on, se on tota, oli kyllä tosi kiva. Uh, 2017 on muistaakseni nähnyt muut jätkät ja siinä mm. välillä olen laittanut viesti Lindelle, koska sain noin Rock Criminals, jotka oli Rock Akademissa, niin ne pääsi lämpämään sitten tuota Sami F. Fan bändiin House of Rockiin, niin sitä kautta sain ne siihen, mikä on sitten aina kiva fiilis. Ja koska he ovat Hanoi Rocks faneja, niin se oli, mutta tota yleisellä tasolla niin 2017 sen takia, että kävin sen vikan keikan, mikä oli himin silloin, niin silloin kyllä makea, että Linden kanssa jäätiin kolme tuntia varmaan juttelemaan, mutta sen enempää ei ole tuossa nyt, en, edes oikeastaan tiedä, että missä mikä on ja millähän nyt ta, tota, pistää menemään tuolla. TVnä. Jos minä nyt ihan oikein muistan, niin mulhan on siis muutamia sellaisia bändejä, mitä minä olisin halunnut nähdä, muun muassa Queen. Mm. Mutta kun olin aika pieni poika silloin, kun Queen oli pinnalla, niin mun mielestä Hemi on yksi sellainen bändi, mitä minä en koskaan ehtinyt kautta päässyt näkemään. Et aika paljon himihän oli just ulkomailla ja sitten Suomessa niitä muutamia yksittäisiä festarikeikkoja ehkä kesäsin. Mutta pois lukien mm. sitten totta kai tavasti uuden vuoden keikat, mutta en käynyt ikinä niissäkään. Joo, ja tässä varmaan menee sitten se, menisikö se se viiden vuoden ikäraja juttu just silloin? Oletko ollut minkä ikänsä? Oli 99, että päässyt niin. No, 2000... <laughs> 2000 syksyllä muistaakseen tuli katsoa täysikäiseksi. No se on just, että 1990, 2000 valkuvuonna oli se rundi Suomessa. Siin, siis niin. Sehän oli niin ihan kattava Suomen rundi. Et sen jälkeen oli tosi yksittäisiä Suomen keikat. En, ei niitä kyllä hirveästi ollut. Hmm. Joo. Suomessa käytiin piipahtaa ja samaan iltaan Italiaa tyyliin. Et kyl se oli <laughs> oli kyllä sellaista. Enkä hmm. mä nyt edes muistanut sitä. Tuossa on pikkasen kattellut noita, hmm. että miten on niin aikoin mennyt. Ei kyllä muista hirveästi. Joo, niin kuin alus puhuttiin ja äsken otit itsekin esille, niin meillä on vaan viisi vuotta ikäeroa, mutta nyt tässä nähdään mihin se käppi sitten johtaa. Eli <laughs> niin, ei niin. päässyt keikalle mm. silloin. Mm. Hei, meillä on, meillä on nyt Juska sellainen noin tunti kymmenen minuuttia tässä oh, ihan, oh. ihan sujuvasti ja on ollut tosi kiva sunkaa höpötellä. Vielä loppuun pari, pari juttua. Saat Sä säbämolari. Noni, kyllä. In, intohimoinen. Sanoit jotenkin, että kun ei kiekko pysynyt lavassa, niin musta tuli molari vai mitä se sanoit? Öö, ei luistimet. Luistimet? Ei, ei jalat pysynyt luistimessa. <hysy> <hysy> mä haluan nyt oikeasti, tähän mä sanon sen, koska isketään tulee kyllä kuuntelemaan. Sitä jää harmittamaan se, että kun siinä oli siinä missä mä sain kertoa liikuntaharrastuksista. Ei ole isän syy, että en oppinut luistelemaan. Se oli aivan minun oma laiskuuttani, mutta koska en osaa luistella hyvin ja niin on ääretön veskafani, Jarmo Myllyksen takia, joka tuli KKC silloin, niin nyt on siis kymmenen vuotta sitten aloin pelaa Veskana salibändiä ja käytännössä se koko setti on sama. Et mä en tajua, että miksi kukaan haluaa olla kentällä, kun hieno pelastus on paljon siistempi kuin hieno maali ja sä saat johtaa kenttää tietyllä tavalla, mikä on se sellainen, siis sen näkee samalla tavalla mm. ja sitten kun sä et näe enää kenttää, niin silloin se torjut hyvin ja se flow tulee. Ja se on ainoa, kun saa kaikki ajatukset pois, koska silloin sä haluat vaan torjua, niin ei ole mitään muuta keinoa saada niitä. Ja eilen pelattiin, hävittiin tiukasti, niin pitkästä aikaa olen toi vesipullo seinään. <coughs> ennen, kuin, ennen kuin, alettiin äänittämään, painettiin tuo rekkinapula tuosta ohjelmasta pohjaa, niin se näytit mulle videoklipin, missä Oskari Setänen tekee kunnon leffatorjunnan no. KK Maalilla. Ja oliko Oskari käynyt vielä tykkäämässä siitä? Oli, oli, koska mä pääsin vetämään tuossa tuon ton, ton tota, luennon kokoon tyypeille, mikä oli mulle ihan mullistavaa, Et jos Jarno Kultanen ottaa yhteyttä ja pyytää vetämään siis luentoa kokoon tyypeille englanniksi, jännit kyllä, kun pitää kaikki uusiksi ja niin vähän muokata niin Oskari Setänen on himfani, niin tässähän tuli tällainen, että meikä on Oskari Setäsfani ja se, kuuluu, se, se, otti sitten kuvan mun kanssa. Ja tämä hommahan ei mennyt silleen, että mä olisin ottanut Setäsen kanssa kuvan, vaan se otti mun kanssa. Jossain määrin, jos hän alkaa seuraamaan mua, niin se on mulle kunniaosoitus. mä yritän pitää sen etäisyyden, vaikka kuinka haluaisi ottaa yhteyttä, koska muuten multa katoaa se niin jääkkiekkokenttien jää, gladiaattori, ja ei saa mennä, mikä se on se mm. Never Meet Your Heroes. No just tämä Never ja, Meet Your niin, Heroes, kyllä. Ei saa tulla liian kaveriksi, koska sen pitää olla se starpa, mitä se mulla edelleenkin on, ja tänään se taas tulee sen näyttämään. Joo, tänä iltana, nyt en osaa luvata, että milloin me saan tämän jakson pihalle, mutta tänä iltana KK aloittaa... Miskä niitä kutsutaan, kun ei halua sitä rumempaa nimitystä käyttää? Onko se... On ei, ne mikä player. se olikaan? Se player. oli no, playerit, niitä kutsutaan, <laughs> mutta playerit ne on. Ne on playerit. KK aloittaa tänään playerit ja meistä kumpikin toivoo, että KK tulee pätkimään puolen Suomen kärpät, vai mitä? No näinhän se on. Ja huomenna, huomenna myönnähän vissiin hallin. Toivotaan näin, enkä mä nyt sinne, sinne nyt saa itteni. Mutta vielä tähän sanon sen, että on joutunut aika monta peliä myös kippaamaan sen takia, että perhe etusijalla. Eikä se ole silloin joutumista, vaan silloin on halunnut antaa panoksensa kotiin. Ja tota, se on kuitenkin kolme tuntia pois kotoa illalla, niin se on jo aika pitkä aika. Mm. Ja lähtökohtaisesti kotona saa aina hymyillä. Mutta jos koukolle tulee turpaa, niin sitten sieltä tulee vielä kaiken lisäksi surullinen mies kotiin. Niin... Mutta kyllä me huomioon hallillemme ja tämä, se, on, se on elämäntapa ja mun mielestä kaikilla pitäisi, tai ei pitäisi olla, mutta siis fanittaminen, jos se ei mene yli, niin se tuo sisältöä ja mehän kaikki ollaan pakettitunteita ja sitten kun ne tuolla yllärtää sisällä, niin sitten tulee hyviä ja huonoja fiiliksiä, mutta lopulta niin kuin sanoit, valoisa on tulevaisuus, nyt me ollaan aika synkkää aikaa eletään, mutta kunhan se kipinä pysyy siinä silmässä. Juoks Juska alkoholia? Ajoittain. Juotko huomenna alkoholia, kun ton heittää sulle kivet hallin? Me tarjoan bisnes. <laughs> en mä arkena juo. Arkena sä et juo, eli vain viikonloppuisin. Joo, en mä siis siitä paitsi koko on peleissä en koskaan oikeastaan juo, koska on sen kerran juonut ja sitten hävisi. Sovitaanko niin, että me otan sinun huomeen yhteyttä ja tarjotaan, tarjotaan. Toni tarjoaa kahvit. No kahvi tai trippimä. No niin, mehutkin käy. Pintaa syvemmälle. Mulla on tässä podcastissa tähän loppuun haastattelu. Aha, yes, Mä Eli. aion tehdä, äh, mä aion tehdä huo, yli tehdä nallipyssyä. nallipyssy. Kerrankin näin päin. Joo. Cool. Eli vastaat joko yhdellä sanalla tai niin lyhyttä lausetta käyttäen kuin mahdollista. Juska Salminen, ootko valmis? Olen. Nuorisotyö. Oma työ. Him. Aina mukana. Kouola. Rakkaus. KK. Intohimo. Isyys. Merkityksellisyys. Loppuun heitetään kivet. Kiitti Juska, että sulla oli aikaa meikäläiselle Ei, ja mun podcastille. Paljon. Se ihan huikea homma. Keskeytin vielä, mutta sorry, kiitos, oli tosi kiva. Joo, kiitti. Ja kiitos kaikille kuuntelijoille. Käykää ottaa nuo somekanavat haltuun. Juskallakin on muuten some, otetaan tähän loppuun. Se, on Instas, Juska Salminen. Joo, alaviivalla ja Juska Menia ja sit Juska Salminen myös Fasessa. Kaikkea pääsee nykyään. No niin. Ja meikälä löytyy sieltä Instast Toni Grönlund ja sitten tämä on pintaa syvemmälle podcast. Kiva tosiaan, että kuuntelit ja ei muuta kuin ensi jaksoa. Moikka! Moikka!